Ja sitten tuli seuraava öljynvaihtohuollon aika, eli kämpperiöljynvaihtohuolto. 174 800 mailia ajettu. Ja aikaisempi öljynvaihto on tehty 167 000. Eli siinä on semmonen 8000 mailia ajettu. Eli mä olen ajanut täällä enemmän kuin mä suunnittelin, koska mä suunnittelin 10 välein. Joo, niin kuin mä olen tämän kirjannut, niin 10 000 kilsan välein pitäisi vaihtaa öljyt. Ja tällä on nyt sitten jo 12 500 kilsaa ajettu. Alustan rasvaus on kans tossa noin. Mä kirjasin tuohon vähän muitakin, mitä tulee. Tuo oli vähän ihmeellinen, että polttoainesuodat ja ilmasuodat 50 000 välein. Mä veinasin ne kyllä vaihtaa joka toinen kerta. Joo, niin siinä nyt kävi, että huolto on mennyt pikkasen pitkäksi, mutta ei siinä mitään. Tehdään se nyt sitten. Tässä on yllättävän paljon tullut kilometrejä kyllä, kun vappuna tämä lähti liikenteeseen ja tällä on nyt sitten ajettu se 3 kuukautta, 4 kuukautta. Asian kuuluvan liput on saatu kans tänne sivuikkunaan. Ja sitten mennäänkin tämän varaosapuolelle. Niin, eikö nehän olikin niin kuin viimeksi jossain video oli jo pilahtikin, niin siinä on uusi öljyroppu. Ei koskaan tiedä missä kunnossa se on, kun eka kerran vaihtaa, niin on hyvä olla valmiina. Siinä on öljysuodatin. Eli ne. Ja siitä ostettiin ihan premium luokan öljyä tähän, eli Castroli Edge. Siinä alkaisi olemaan ne, mitä tässä hommassa tarvii. Plus vielä työvaatteet. Sitten, missäköhän tää, millä puolella täältä löytyy? Sehän on tossa heti. Itse asiassa en mä kyllä tätäkään rupea tunkkaamaan. Mä pääsen ryömimään tossa sen verran alle, että tossa näyttää olevan proppo, niin ihan turha tunkkailla. Ja otetaan sen verran takaisin. Kesäaikassa sen verran vaan takaisin. Pääsimme sinne sentään väliin, mutta ei voimat riittää tämä auki. Työkengät on ihan mallikkaa. Hiukan varmistusta kuitenkin, kun tunkkaamaan ruvettiin ja tässä pihamaalla ollaan, niin mennään tällä. Se on hyvä laittaa toi varmistin tappi tuohon myös paikalle. Noin, sieltähän tulee alas. Tässä olikin tämmönen, missä on tiivistetty tuolla noin tuollaisessa urassa. Ei sit pahasti mitään mäiskettä on, mutta vähän paksumpaa tavaraa se on. Sitten vielä tää öljysuodatin täältä pois. Tää onkin muuten nyt, semmonen malli, että tänään vois periaatteessa täyttää ja laittaa tänne paikalle. Koska tää on näin päin täällä. Tännehän menee 4,8 litraa. Sen takia mä tätä Castroli ostin, kun tässä sattui olemaan 5 litran purkki, niin ei tarvi 2 purkkia ostaa. Oi, ja se tuli ihan täyteen. Ja sit pistetään käymään. Ja sieltä nousi, mä kuvan ainakin tonne päin. Sieltä nousi öljynpaineet. Sitten tulisi vielä tämä etupään rasvaus. Sieltä löytyy. Sitten siinä löytyy Pitman armista. Eikö semmonen mahtanut olla?
Alla. Eipä näy. Eikö tossa? Juu, löytyi. Eli taitaa olla niin, että molemmin puoli jo 3. Ja tossa on ohjauksessa on tossakin 5 kohdetta taitaa olla. Noniin. Niin sai hienosti menemään. Vähän putsaili nyt nippoi. Muutenhan täältä tää automaattirasvaus toimiikin ihan hyvin. Paitsi noin polloniveliin. Sieltä seuraava. Trackliini perään. No niin, nyt tuli rasvattua, eli tukivarsia ylä- ja alapäästä löytyi nippa. Tuosta raidetangon päästä löytyy nippa. Tietysti molemmin puoli. Sitten tästä ohjauspuolelta, niin siinä on 1 nippa. Pitäis vähän valvoa tänne päin. Siinä on toinen nippa ja tossa on 3. ja 4. Laskinko mä nyt oikein? Joo, eli 4 plus 10 nippaa löytyy mitä rasvata. Jokaisen töräyti pari tuuppasua. Mitä siinä sit ikinä pitääkään laittaa, en tiedä. Mulla on täältä Heinäsen manuaali. Ajattelin vilkaista, että mitä täällä sanotaan. Täällähän sanotaan 6000 mailin välein pitäisi rasvata ja ei tässäkään sen tarkemmin sanottanut muuta kuin se, että laita sillä lailla, että hyvältä näyttää, että sinne on mennyt tavaraa, mutta ei niin paljon, että sitä rupeaa tursuilemaan. Se on valmiina seuraavaan reissuun. Seuraava reissu on itse asiassa suunnitteilla. Lähdetään Viroa kiertämään.